Oikein hyvää huomenta. Ja tänään meillä on luvassa tällainen rivakka aamuherättely. Eli saadaan äkkiä itsemme hereille. Niin tää on tällainen aamukahvishotti. Ja ehkä ootkin tullut jo sinne matolle. Totta kai saat ottaa viltin mukaan, jos yhtään siltä tuntuu, niin voi laittaa polvien alle pehmikkeeksi tai miten vaan. Muutakin välineistöä saa toki käyttää, mutta ei välttämättä tarvi mitään. Ja lähtää heti konttausasentoon. Ja sieltä lähtää juuruttelemaan sormet, tullaan sormenpäille, upottelet sormet multaa. Painat sinne kämmenet maata vasten. Paino tulee kaikille sormille, koko kämmenelle. Ja sitten lähdet vähän haeskelemaan, että no niin, mitäs tää aamuranka sanoo. Pyöristelet kylkiä puolelta toiselle. Ja sitten käyt tekemässä muutamat kissalehmät. Katse nousee, häntä nousee sisähengityksellä, uloshengityksellä. Pyöristä selkäliukarintaa. Sisähengitys kohtaa katse ja hännän. Uloshengityksellä pyöristät häntä koipien väliin. Hyvä. Jonka jälkeen lähdet käymään tynnyrin reunoja läpi, eli sivusta. Pyöristys, toinen sivu alhaalta. Vähän voit ajatella, että oot kuin hyppynaru, että päälailla ja hännän päässään hyppynarun päät ja hyppynaru pyörii siinä välissä. Pyöritä myös toiseen suuntaan. Hyvä. Ja sitten hännän heilutukset. Anna pyllyn hyllyä. Noin. Ja sitten tuut istumaan jalkojen päälle, käsille pienet ravistelut. Ja pyöräytä olkapäät isosti edestä taakse. Yes. Sitten tuot taas painoa käsille ja lähdet tuomaan jalkapohjia alustaa vasten ja tuut kyykkyyn. Ja lähdet täällä keinuttelemaan. Vaihtele painoa jalalta toiselle. Kyykky voi olla korkeammallakin tai sitten se on täällä alhaalla. Annat kantojen nousta vuorotellen. Lempeästi lonkkia availlen. Ja täältä lähdet nostamaan häntää kohti taivasta. Pää tipahtaa alas. Annat roikkua polvissa koukku. Sormet on ehkä siellä maassa. Huokaset tässä. Nappaa vielä kyynärvarsista kiinni ja keinuttelet puolelta toiselle räsynukkena. Jes, pysäyttelet liikettä rauhassa. Tuot sormet sinne jalkapöydille ja liuvut sääriä pitkin, kunnes sormet pysähtyy polvien alaosaan. Päälaki kurkottaa eteen, häntä kurkottaa taa ja uloshengityksellä liuvut takas alas. Jäät roikkumaan. Sisähengitys taas liukuu sääriä pitkin siihen polvien alle. Päälaki kurkottaa, häntä kurkottaa pitkä ranka ja uloshengitys liukuu alas. Vielä kerran. Kohoat sinne polvien alle, helikopteri pörrään tai pörrää ja uloshengitys liukuu alas. Yes. Sitten koko matka ylös, silität sääret, polvet, reidet. Tuut seisomaan ja pyöräytät taas olkapäät muutaman kerran edestä taakse. Ja sitten lähtää tekemään pieniä heiluttelukiertoja. Ja oikein rennosti. Pidä polvissa pieni koukku, että on sellainen rento ja liikkuva olo. Ja lähdet heiluttamaan puolelta toiselle käsi. Annat oikein löpsähtää kädet sinne vartaloa vasten. Ja katse kiertää mukana.
Vielä muutama oikein iso pyöräytys. Ja sitten lähdet pienentämään, hidastamaan. Pienennät ja hidastat. Ja lopulta liike pysähtyy. Hetken aikaa vaan pysähdy tähän. Annat kehon pysähtyä, solujen pysähtyä, hengityksen tasaantua. Hyvä. Sisähengityksellä lähdet kohottamaan kädet etuviistosta ylös ja sieltä suihkaset alas. Sisähengitys taas kohottaa ja uloshengitys pyyhkäisy alas. Muutamat kerrat. Vielä 2 kertaa. Ja sitten annat käsien laskeutua. Rennosti heiluttelet käsiä edestä takaisin. Huokaset. Ja sitten ravistelut. Sheikkaa hartiat, olkapäät, kädet. Annat liikkeen laajentua jalkoihin ja pyllyy. Annat pakaroiden ja reisien hyllyä ja lyllyä. Ja myös rentouta posket ja anna poskienkin hyllyä. Huokaset pihalle. Ja päästät ravistelusta irti. Sitten vielä nostetaan etuviistosta kädet ylös. Ja ristissormet, paitsi etusormet jää pystyy sojottelemaan. Ja lähdet piirtelemään sormenpäillä ympyröitä. Eli niiden etusormien päillä. Kokeile tehdä vähän pienempää, vähän isompaa. Mitä keho kuiskailee viime yön jäljiltä. Mitä se kaipaisi just nyt. Pyöritä myös toiseen suuntaan. Vielä viimeiset pyöräytykset. Ja sitten annat käsien rauhassa laskeutua alas, leijaillen. Pyöräytä taas olkapäitä taakse. Ja loppuu vielä sydämen avaukset sisäänhengityksellä. Levität kädet auki, sydän avautuu, katse kohoaa. Uloshengityksellä iso halaus. Sisäänhengitys avaa rintakehän, antaa sydämen loistaa. Ja uloshengityksellä pyöristät selän. Sisäänhengitys avaa. Ja uloshengitys halaa. Vielä 2 kertaa. Annat niin ison halauksen, että tarkoitat sitä. Viimeinen avaus. Ja sitten päädyt halaukseen, jäät sinne. Ja vielä muutamat syvät hengitykset lapojen väliin. Samalla
lausut itsellesi valtaisan ison kiitoksen, että raahauduit matolle tämän pienen hetken ajaksi herättelemään itseäsi. Otit aikaa itsellesi ja pysähdyit oman kehon äärelle. Ja minä kiitän sinua aivan valtavan paljon, ison halauksen verran, että tulit minun kanssa matolle tänäkin aamuna. Kiitos, kiitos, kiitos. Jos tämä aamukahvi ei sulle riittänyt, niin sitten aamukahvin keittoa ja aivan super ihanaa päivää just sinulle. Ja me nähdään seuraavalla kerralla. Heippa!